Tervetuloa uskomattoman kiehtovan aiheen pariin. Tässä 2 noin tunnin mittaisen videoluennon aikana toivon voivani jakaa sellaisen sanoman, jonka nyt heti alkuun haluan kiteyttää. Kun me alamme etsiä itsestämme ja toisista ihmisistä hyviä asioita, niitä piirteitä, jotka tekevät tästä ihmisestä, meistä itsestämme tai toisesta ihmisistä aivan erityisen miellyttävän, hyvän, jollain lailla sellaisen ilahduttavan. Kun me niitä alamme etsiä ja korostaa, niin tutkimusten mukaan ensinnäkin meidän oma olomme helpottuu valtavasti, mutta myös meidän ihmissuhteemme paranevat merkittävästi ja yksinkertaisesti meidän vuorovaikutuksemme toistemme kanssa se menee ihan toiselle tasolle. Ja se, mikä on mielenkiintoista, on, että psykologisten tutkimusten mukaan, joita on tehty viime vuosina paljon enemmän kuin aikaisemmina vuosikymmeninä, niin on tultu sellaiseen mielenkiintoiseen havaintoon, että mitä enemmän me korostamme hyviä piirteitä ja huomaamme hyvät piirteet, niin sitä enemmän ne lisää. Ja tässä ensimmäisessä jaksossa keskityn ihmissuhteisiin ihan kotipiirissä ja läheisten ja ystävien kanssa tämmöisellä yleisellä tasolla. Ja kakkososa keskittyy erityisesti työelämään ja se on aivan yhtä hyödyllistä, vaikka olisit eläkkeellä tai juuri, että olisi tällä hetkellä missään työpaikassa. Tosiasia on se, että siellä ne samat asiat ne korostuu vaan tietyllä tavalla, mutta jokainen voi niihin samaistua. Eli minun lähtökohtani on esitellä teille raikkaasti uudenlainen ja hyödyllinen tapa tutustua itseesi ja läheisiisi. Ja itse olen käyttänyt jo vuosikymmeniä enneagrammia hyödyksi ja apunani ja koulutan sitä ja olen tietysti itse siitä valtavan innostunut. Enneagrammi sanana on tuntematon ja vaikea ja sitä en edellytä lainkaan, että edes tietäisit aiheesta valtavasti, mutta sen voin sanoa, että kaikki itsetuntemusmenetelmät ovat hyödyksi. Itse vain olen todella tykästynyt enneagrammiin yhdestä ihan selkeästä syystä. Se, miten enneagrammi eroaa systeeminä, ainakin kaikista niistä tuntemistani itsensä tuntemismenetelmistä, joita käytetään työpaikoilla ja ihan omassa yksityiselämässä. Ja se tärkeä ero, se todella tärkeä ero on se, että enneagrammi ällistyttävän syvällisesti, selkeästi ja itse asiassa hyvin lempeästi selittää, miksi me ihmiset käyttäydymme niin kuin me käyttäydymme. Eli se antaa meille selkeän ymmärryksen siihen, että joka ikinen ihminen itse asiassa omassa mielessään itsensä sisällä kuvittelee tekevänsä mahdollisimman järkeviä, fiksuja, viisaita valintoja. Ja kun me nämä ymmärrämme, että joka ikinen ihminen tekee koko ajan parhaansa, vaikka se ei aina siltä vaikuta, niin ja me löydämme siihen syyn, että minkä takia ihminen toimii tietyllä tavalla. Olipa se me itse tai läheiset, jotka saattavat toimia aivan eri lailla kuin me. Ja se saattaa tuntua todella ärsyttävältä, että miksi tuo ihminen on niin kauhean hidas, kun minä olen näin nopea. Minkä ihmeen takia tämä ihminen ei voi tehdä asioita samalla lailla kuin minä? No, aion pureutua tähän asiaan sitä kautta, että mitäs jos me nyt näkisimme, oivaltaisimme, että ensinnäkin ihmiset ovat erilaisia. Toiseksi se, että joku ihminen on hyvinkin erilainen kuin sinä tai minä,
niin se ei välttämättä tarkoita, että heidän tapansa tehdä asioita olisi yhtään sen huonompi. Päinvastoin, se mikä tässä on upeata on se, että meidän erilaisuus itse asiassa rikastuttaa meitä. Koska, niin kuin sanoin, niin olen opettanut enneagrammia jo vuosikymmeniä, niin nyt on ihan oikeasti paikallaan sanoa, että olen ihan viime vuosina alkanut enemmän korostaa sitä puolta enneagrammissa, joka pureutuu siihen, mikä meissä on kunnossa, hyvää, ehjää, kaunista ja upeaa. Enneagrammi on todella tarkka ja itse asiassa välillä aika kipeäkin kartta siihen, millaisia olemme. Ja jokainen meistä tietää, että meillä on huonoja päiviä, meillä on huonoja piirteitä, meillä on ikäviä piirteitä, mutta se ihan oikeasti ei merkitse sitä, että niihin kannattaisi valtavasti pureutua. Enneagrammi on perinteisesti itse asiassa kyllä aika paljonkin korostanut sitä, että meidän pitäisi katsoa sitä meidän varjopuoltamme ja siitä oppia ja kehittyä. No, nyt tulee se mielenkiintoinen asia. Positiivinen psykologia, joka on tämmöinen viime vuosien, ehkä vuosikymmenen, ehkä uusin tutkimusala, niin se kertoo erittäin vankan tutkimustiedon, tai tutkimustietoon nojaten, että myönteisyys on kaikkein paras tapa itse asiassa muuttaa huonoja tapoja ja kehittyä ihmisenä. Miksi me sitten niin helposti korostetaan omia ja toisten huonoja piirteitä? Jokainen meistä tietää, kuinka helppoa on havaita virheet, ainakin muissa ihmisissä, mutta valitettavasti myös meissä itsessämme. Kokemukseni on, että ihmiset ovat armottomia ennen kaikkea itseänsä kohtaan. Ja armoton ihminen itseänsä kohtaan, niin hän näkee kyllä ällistyttävän helposti myös virheet muissa. Hyvät uutiset on, että tämä on meille kaikille ihmisille yhteinen asia. Se johtuu niin sanotusta, voisi sanoa tehdasasetuksesta, meidän negatiivisesta tehdasasetuksestamme. Se on vähän niin kuin jos sanoisi, että luolamiesaikoina kannatti ihan oikeasti olla epäluuloinen, vähän vihamielinen uusia ihmisiä kohtaan ainakin, ehkä ahdasmielinenkin ja aika helposti reagoiva ja ennen kaikkea sellainen henkilö, joka suhtautui torjuvasti muutoksiin. Se on luolamiesaikoina noin 50 000 vuotta sitten, niin se on palvelu ihmiskuntaa, mutta hei, tänä päivänä se ei sitä todellakaan tee. Tänä päivänä meidän suurin haasteemme on yksinkertaisesti pikkuhiljaa opetella katsomaan itseämme ja muita myönteisemmin. Sen hyödyt on aivan järkyttävän isot. Sen hyödyt oikeasti on sellaiset, että nyt ei puhuta siitä, että ai kun kiva, ollaan kaikki positiivisia ja ummistetaan silmät siltä, että joku on ihan kauhea ja muu. Nyt ei ole kysymys siitä. Nyt on kysymys mahdollisimman järkevästä tavasta lähestyä itseämme ja muita ihmisiä. Sellainen, jos tiivistän todella ison aineiston, niin se sellainen kaikkein tärkein huomio ehkä on, että negatiivinen palaute, se mitä me sanomme tuosta vaan puolihuolimattomasti, varsinkin läheisillemme, ja itsellemme koko ajan sisäisellä puheella, kun me haukutaan itsemme, että voi tollo, mitä mä taas tein, voi hyvä ihminen, mä oon lihonnut, mä olen taas sitä, mä oon tätä, ja en ole tehnyt tota, en ole jaksanut tota. Me haukutaan itseämme ja me arvostellaan muita.
Ja se, mitä se tekee, niin valitettavasti se vaan vahvistaa näitä asioita. Jos me tätä yksinkertaisesti pikkuhiljaa alamme säätää vähemmälle ja keskittää huomiota enemmän siihen, mikä on kunnossa ja mikä on hyvin, niin se rupeaa pikkuhiljaa se terveysvaaka, jos ei voi sanoa, kallistua oikealle puolelle. Myönteisyys kantaa. Nyt mä en puhu semmoisesta teennäisestä yltiöpositiivisuudesta, vaan puhun siitä, että opimme ymmärtämään, että haukkuminen, kriittiset palautteenannot, ne eivät toimi sen takia, että jos meitä haukutaan, ja jokainen meistä tietää tämän, jos meitä haukutaan, niin kyllä me aika herkästi alamme puolustautua ja suhtaudumme jotakuinkin aika vihamielisesti siihen henkilöön, joka meitä haukkuu. Meidän halumme muuttua vähenee, ja tämä on tutkittu. Meidän halumme muuttua vähenee, mitä enemmän meitä haukutaan. Tämä koskee myös sisäistä puhetta. Mitä enemmän me itseämme haukutaan, sitä vähemmän meillä riittää voimia oikeaan itsensä terveeseen kehittämiseen, maailmankuvan laajentamiseen, sellaiseen elinvoiman lisäämiseen. Haukkuminen ei toimi, kriittisyys ei toimi, myönteisyys toimii. Ja se, mitä on sanottu usein, että varsinkin läheisissä ihmissuhteissa, niin sen, että jos nyt täytyy jotain negatiivista sanoa, ja kyllähän me kaikki nyt tiedetään käytännössä, että välillä sitä nyt on sanottava puolisolle tai lapsille tai läheisille jotain sellaista, joka nyt on ihan, voidaan tulkita jopa kritiikiksi, niin sen pitäisi olla kuitenkin mahdollisimman pieni osa siitä viestinnästä, mitä me sanomme toiselle ihmiselle. Sitä sanotaan, se on semmoinen kultainen sääntö, että 5 suhde 1. Jos meinaat sanoa jotain kielteistä, niin sinun pitää sen tasapainottamiseksi muistaa sanoa ainakin 5 myönteistä asiaa. Muuten sillä palautteella ei ole mitään arvoa eikä hyötyä. Se, mitä me tänään teemme. Tänään me keskitymme ainoastaan ja vain näihin hyviin ominaisuuksiin. Ja olen tiivistänyt jokaisen enneagrammityypin 5 hyvään perusominaisuuteen, joita sitten tietysti vähän laajennan ja kerron enemmän. Haluan näillä tiivistelmillä antaa sinulle mahdollisuuden vain kuunnella ja nauttia siitä, kuinka ihania ihmisiä meidän keskuudessamme on. Sinun ei tarvitse edes tässä vaiheessa tietää sitä omaa tyyppiäsi, sinun ei tarvitse välttämättä tunnistaa sieltä ketään läheistä, mutta kun alan, ja minulla on tässä, minä kaivan täältä, minulla on tämmöisiä hauskoja paperinukkeja, niin kun alan puhua näistä eri tyypeistä, niin saatat tunnistaa sieltä jonkun läheisen ihmisen tai jopa itsesi. Ja nyt tämä kerta todellakin on keskittynyt siihen, että me muistamme toisistamme sen hyvän. Se voi olla välillä vaikeaa ja haastavaa, niin kuin sanoin, että meidän tämmöinen biologinen asetus on vähän kummallinen ja sille ei voi mitään. Se painottuu sinne negatiivisuuteen, mutta siitähän me emme tänään nyt välitä. No niin, tässä. Aloittakaamme. Enneagrammi on jakautunut 9 erilaiseen persoonallisuustyyppiin. Ja toki siellä on valtava määrä ulottuvuuksia, siellä on valtava määrä erilaisia tekijöitä, jotka on hyvä ottaa huomioon. On pakko laittaa nämä lasit, kun en näe yhtikäs mitään.
Ja jokaisella ihmisellä on sellaisia huonoja päiviä, että tietysti ajattelee mielessänsä, että tänään ehkä en ole parhaimmillani, mutta silti sanon, että kaiken tämän keskellä nyt keskitymme siihen, että jokaisella ihmisellä on, vaikka ne olisi piilossa, niin siellä on nämä hyvät ominaisuudet. Ykköset ovat, nämä mun paperinuket, niitä on sitten 9 kappaletta täällä näin, niin nehän on toki pelkistettyjä ja vähän tyyliteltyjä, joku voi sanoa karikatyyriä, mutta ne on kyllä onnistuneita monessakin mielessä. Ykköset on henkisesti suoraryhtisiä, ja sanon tämän mahdollisimman hyvällä mielellä, tai niin kuin hyvää tarkoittaen. Ykkösten kunniallisuus, halu parantaa tätä maailmaa on aivan valtavan upea piirre. Ykkösillä on kyky unohtaa omat tarpeensa, ja tämä on hieno asia, koska on tyyppejä, jotka ei ajattele mitään muuta kuin itseänsä, niin vähän liiankin paljon meitä on, niin ykkösillä ei ole sitä. He tekevät asioita sen takia, että he haluavat oikeasti tehdä tästä maailmasta paremman paikan. Ykköset ovat kunniallisia, tunnollisia ja erittäin tarkkoja. Ja tämä tarkkuus, tiedättekö, se on hieno ominaisuus. Se ei missään nimessä ole sellainen ominaisuus, jota kannattaisi hävetä. Monet ykköset vähän niin kuin niitä nolottaa, kuinka tarkkoja ne on joistakin asioista, ja ehkä niin kuin haluaisi huomauttaa muille siitä, että no voisiko tämän tehdä pikkusen paremmin, ehkä niin kuin tällä tavalla. Mutta hei, se on mieletön halu tehdä asioista parempia. Ykköset on kotioloissa ja lähiympäristössä. Ykköset tunnetaan ihmisenä, jonka sanaan voi luottaa. Ykköset tunnetaan ihmisenä, joka taatusti esimerkiksi taloyhtiössä, nämä on niitä, jotka jaksaa lajitella ja pitää huolta yhteisistä siisteyssäännöistä ja muista. Ja minä mielessäni siunaan joka kerta, kun näen ykkösiä toiminnassa, että onpa mielettömän upeata, että tässä on nyt ihminen, joka ei vaan ajattele, että no en mä viitti enkä jaksa. Tunnen ykkösen, joka jatkuvasti kerää roskia oman asuinalueensa yleisillä paikoilla. Hän ripustaa koirille sinne semmoisia pusseja, voi laittaa koiran näitä jätöspusseja, ja hän korjaa, heti jos hän näkee, niin hän korjaa pois yleisiltä paikoilta sinne jätettyä roskia. Ja hän ei tee sitä mitään numeroa, hän vain tekee sitä sen takia, että hän haluaa tästä maailmasta ei pelkästään paremman, mutta myös siistimmän paikan. Ykkösten kyky nähdä yksityiskohtia ja paneutua niihin on poikkeuksellisen hienoa. Ja esimerkiksi monet lakimiehet, ei tietenkään kaikki, mutta monet lakimiehet, sieltä löytyy ykkösiä sen takia, että he oikeasti osaavat paneutua yksityiskohtiin. Ja he haluavat oikeutta, he haluavat selkeyttä, ja he haluavat, että yleiset säännöt on selkeästi määriteltyjä. Ja itse aina suosittelen, että jos sinulla on läheisenä ykkönen, niin neuvotelkaa säännöt selväksi niin, että molemmat olette niistä samaa mieltä, ja silloin siellä on mahtava rauha päällä. Eli käytännössä niin ykkösen kanssa voi aina neuvotella kaikista asioista ja kannattaa. Tästä puhun myöhemmin vähän lisää ykkösistä, mutta jotta tulisi vähän tämmöistä erottelukykyä, niin otanpa täältä kakkostyypin. Kakkostyypit ovat monessa mielessä, heissä on sellaisia ominaisuuksia, joita tämä aika tarvitsee todella paljon. Kakkoset välittävät muista ihmisistä. Kaikki me välitämme, mutta kakkosilla se huomio keskittyy muihin ihmisiin. Kakkoset ovat äärettömän auttavaisia. Se tulee heiltä täysin luonnostaan. Täysin luonnostaan. He ovat lämminhenkisiä, he ovat ihmisiä.
Ja sitten kun mennään työpaikkoihin enemmän näissä työpaikka-asioissa, niin sanoo, että he pitävät ilmapiiriä yllä hyvin, mutta niin pitävät kakkoset ilmapiiriä yllä ihan kotona ja niin kuin ystäväyhteisöissä ja erilaisissa järjestöissä. Kakkoset ovat huomaavaisia, palveluhenkisiä ja siellä on sellaista tiettyä intuitiivista ymmärrystä siitä, mitä toinen ihminen saattaisi haluta ja tarvita. Kakkoset ovat niin auttavaisia, että todella toivoisin, että muut arvostaisivat sitä enemmän. Ei maksa mitään sanoa kiitos siitä, että kakkonen tai joku, jolla on hyvin kakkosmaisia piirteitä, niin että hän todella, että hänet huomataan, kun hän tekee hyviä asioita toisten eteen. Kakkoset eivät anele kiitosta, eivätkä tarvitse vastalahjoja, mutta kakkoset jaksavat paremmin, jos me muistamme arvostaa sitä, että he tekevät todella paljon meidän muiden eteen. Olen sanonut ja sanon sen taas kerran, että jos tässä maailmassa yhtäkkiä kakkoset otettaisiin pois hyväntekeväisyysjärjestöistä, niin ne lakkaisivat olemasta. Ykköset myös toimivat hyvien asioiden eteen hyvin niin kuin globaalisti ja hyvin suurieleisesti ja tavallaan niin kuin laajakatsoisesti enemmän niin kuin ihmismassojen niin kuin näkökulmasta. Kakkoset tekevät sen yksi yhteen. He haluavat oikeasti olla yhteydessä sinuun. Siitä tulee sellainen mieletön lämmin olo, että vau, tämä ihminen todella välittää siitä, että hän on minun kanssa. Kakkoset näkevät meidät muut ja se on hieno kokemus. No niin. Yritän tässä laittaa niitä sopivalle kohdalle. Tämä on vähän hankalaa aina välillä, mutta kokeillaan. Tämä oli pakko vähän asetella tähän, koska tämä on minun oma tyyppini. Kolmostyyppi. Tässä on tietysti mies, kun nämä pitää vähän vaihdella. Välillä on naisia, välillä miehiä, mutta kyllä tämmöistä itseni tunnistan. Että kolmoset on vauhdikkaita tyyppejä ja ehkä semmoinen... Yrittää olla kehumatta itsensä ihan hirveästi liikaa, mutta ehkä semmoinen upein ominaisuus on kolmosessa yleisesti se, että kolmoset oikeasti näkee muissa ihmisissä mahdollisuuksia valtavasti. Kolmoset haluaa, että muut ihmiset kasvaisivat ikään kuin siihen potentiaaliin, siihen mahdollisuuksiin, joita heillä on ihmisinä. Ja sen takia kolmoset ovat hyvin määrätietoisia. Siellä on tietty semmoinen kyky viedä loppuun asioita. Ja siellä on kyky myös innostaa muita ihmisiä. Että hei, nyt tämä on semmoinen juttu, jota meidän kannattaisi tehdä. Kolmoset ei helposti lannistu vaikeuksista. Kolmoset niin kuin kaatuu maahan ja sitten ne puhdistaa polvensa ja jatkaa reippaasti eteenpäin. Välillä voisi tietysti vähän vähemmän, aina voisi välillä levätäkin, mutta siellä on usko parempaan ja halu kehittyä. Kolmoset ovat usein hyvin valovoimaisia. Siellä on halu antaa sen oman valon säteillä muihin ihmisiin. Ja tämä on piirre, josta oikeasti olen ylpeä kaikissa kanssasiskoissa ja kanssavelissä, jotka ovat kolmosia. Kolmoset haluavat, että me kehitämme itseämme ja se on aika hyvä asia. Sitten jos siellä on joku tarkkana, niin minä en sitten pysty laskemaan minuuttia, että puhunko mä ihan kaikista tyypeistä just saman verran, mutta seuraavan kerran minä sitten voin vaikka vähän niin kuin olla tarkempi tässä asiassa, mutta nyt mennään näillä. No niin, nyt tulee ihanat neloset. Neloset ovat tunteellisia, taiteellisia. Taiteellinen, kun sanon taiteellinen, en tarkoita, että kaikkien nelosten pitäisi tehdä taiteetta, mutta siellä on kyky nähdä asiat jotenkin syvemmin, taiteellisemmin.
Neloset näkevät kauneutta siellä, missä me muut emme sitä välttämättä huomaa. Siellä on sellainen kyky tehdä taidetta rumuudesta, joku on sanonut. Tämä nyt vähän välkkyy tässä, mutta tässä on hauska, tässä on runotyttö ja tämä on neloset itse valinneet tämän runotyttö-symbolin. Oli aikoinaan monta vuotta 2 isoa enneagrammikoulutusryhmää ja siellä nämä tyypit itse kehittelivät näitä symbolisia kuvia heidän tyypeistään. Ja siinä ryhmissä sitten, itse asiassa yhdessä isossa ryhmässä, niin nelosmiehetkin halusivat, että heidät kuvataan tämmöisenä runotyttönä, koska he sanoivat, että heillä on oikeasti semmoinen hyvin herkkä puoli sisällä. Tämä maailma tuntuu nelosten mielestä todella kovalta paikalta. Ja minusta semmoinen piirre on kaunis ja hieno. Siellä on se aitouden tarve, siellä on tarve löytää merkitys ja syvyys kaiken tämän meidän pinnallisen hörhöilyn takaa. Ja minusta ne on kauniita ja hienoja piirteitä. Ja se, mistä minä erityisesti pidän nelosessa ihan oikeasti ja ihan erityisesti, on heidän kykynsä olla läsnä toisen ihmisen kivulle. Monia nelosia toimii esimerkiksi auttavassa puhelimessa ja ymmärrän hyvin miksi. Sen takia, että he kerta kaikkiaan pystyvät olemaan läsnä toisen ihmisen jopa isollekin vaikealle asialle. Niin, sieltä seuraava potilas tulee. Vitoset. Heitä kutsutaan usein enneagrammimaailman nörteiksi, joka minusta nyt on aika yksinkertaistettu nimitys siitä, että enneagrammimaailmassa, ja kohta mä vähän vertaan näitä tyyppejä keskenään, niin näet vähän mikä niissä on eroa, mutta vitoset on todella hyviä käyttämään mieltään. He ovat todella kehittäneet sen ajattelunsa ikään kuin elämänsä pääosaan, joten on aivan uskomattoman ihanaa seurata, kuinka viisaita ja niin kuin isoja kokonaisuuksia vitoset pystyvät hallitsemaan. Ei ole ihme, että vitoset ovat kehittäneet jonkun netin ja monia tämmöisiä vaikeita kokonaisuuksia avaruustieteestä niin ihan meidän niin kuin nykytieteen perusasioihin. Vitosilla on uskomaton halu perehtyä asioihin, joka minusta on ihan fantastista. Ja sellainen piirre, joka harvemmin tulee esille vitosista, jonka minä haluan ottaa esille, niin yksi hienoimpia piirteitä on, että vitoset antavat muille ihmisille tilaa olla oma itsensä. Ja he ikään kuin muistuttavat muille, että hei, että jokainen elää tavallaan. Ja se on ihan okei. Oi, täällä minä tönäisen tätä. No niin. Ympyrässä edetään. Ja minä nyt etenen vähän, en vitsin ottaa sitä enneagrammisymbolia tähän, enkä mitään. Päätin, että paperinuket saa nyt riittää. Ja tässäpä paperinukkena on 6, joka on mitä mielenkiintoisen hahmo sen takia, että 6 voi olla hyvin monenlaisia asioita ja 6 on yleensä vaikea tyypittää välttämättä. He eivät niinku löydä itseänsä helposti eikä muutkaan löydä, koska 6 on vähän tämmöistä joko tai ehkä mahdollisesti. Kyllä, ei, semmoista pohdintaa. Siellä on tiettyä semmoista jännää tasapainoilua, mutta nyt mennään siihen olennaiseen asioihin, että vaikka 6 itse tasapainoilisivat kuinka paljon tahansa, niin luotettavampaa, sitoutuneempaa henkilöä saatte etsiä. Siellä on valtava kyky pistää oma itsensä sivuun, kun 6 palvelee jotain, minkä hän katsoo, että se on tärkeää. Se uskollisuus ja semmoinen, uhrautuvuus on väärä sana, mutta semmoinen uskollisuus esimerkiksi ystävyyssuhteissa ja perhettä kohti, niin se on todella
ihailtavaa ja ihanaa. Se, mistä minä erityisesti pidän kutosissa, on sellainen lämmin vaatimattomuus. Kutoset eivät korosta itseään ja siellä on sellainen tietty vaatimattomuus, lämmin vaatimattomuus, joka minusta on hyvin kaunis piirre. Se, mikä on aivan mahtavaa kutosissa, että heillä on suorastaan selvänäkijän kyky, mitä tulee ennakointiin. He pystyvät ennakoimaan erityisesti asioita, jotka kannattaisi ottaa huomioon. Ja jos joku kokee, että kutoset varoittelee liikaa, niin minä sanon, että kuunnelkaa, ottakaa selvää. Siellä voi olla paljon tärkeitä asioita, jotka oikeasti voi olla hyväkin ennakoida ja ottaa huomioon. Ja nyt korostan, että nämä on hyvin lyhyitä. Hetken kuluttua tulen takaisin tätä ympyrää vähän toisella tavalla, mutta saatte vähän makupaloja jokaisesta tyypistä. Sitten siirrymme seiskaan. Ja seiskat on, niin kuin näettekin tästä kuvasta, niin ne on vauhdikkaita ja iloisia. Ja ehkä se seiskan kaikkein suurin lahja meille muille on se tietty iloinen, kepeä innostavuus. Seiskat suhtautuvat elämään kuin seikkailuun ja siellä on semmoinen jatkuva ideoiden ja uuden oivaltamisen riemu. Siellä on halu jakaa myös tämä riemu muiden kanssa, mikä minusta on valtavan ihanaa. Siellä on kyky nähdä kiitollisuuden aiheita. Ja seiskat ovatkin usein hyvin kiitollisia sellaisista asioista, että tehdään meiltä muilta ihmisiltä huomaamaan. Seiskat ovat hurmaavia, elämänjanoisia ja elämästä innostuvia. Ja jos nyt mietin, että minkälaista energiaa tänä päivänä tarvitaan, niin kyllä me kaikkia näitä tyyppejä tarvitaan, mutta itse ottaisin kyllä tällä hetkellä meille suomalaisille tämmöistä seiska-energiaa ihan semmoisen niin kuin saavillisella, niin ehkä me jaksaisimme ehkä vähän paremmin. No niin, meillä on vielä 2 tyyppiä jäljellä. Tässä on kasi, ja kasit ovat erittäin mielenkiintoisia sen takia, että he ovat ehkä kaikista tyypeistä kaikkein helpoin tunnistaa. Ainakin ihmiset yleensä tunnistavat jonkun kasin ihan tämän seuraavan kuvauksen perusteella. Kasit ovat voimakkaita, vahvoja, päättäväisiä, selkeästi oman asemansa ja sen oman vahvuutensa tunnistavia. Kasit eivät peittele sitä, että he haluavat johtaa, olla siinä asemassa, että he päättävät, miten asiat tehdään. Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin kyllä tämmöinen pelottomuus ja rohkeus ja halu johtaa on parhaimmillaan aivan fantastista. Monet tyypit eivät todellakaan halua sitä tehdä. Ja silloin kun se yhdistyy, tämä halu johtaa rohkeasti ja todella päättäväisesti eteenpäin, niin siihen liittyy vielä mieletön kyky, halu suojella heikompia. Kuten sanoin, niin kasit on vahvoja ja heillä on luontainen tarve pitää huolta niistä ihmisistä, jotka eivät koe olevansa yhtä vahvoja. Ja suojelun tarve se tekee olon turvalliseksi. Ja parhaimmillaan kasien seurassa onkin äärettömän turvallinen olo. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, ovat ysit. Ysit ikään kuin kokoavat kaikkien tyyppien hyvät ominaisuudet yhdeksi paketiksi, joka ilmenee tyyneytenä, rauhallisuutena ja ällistyttävän suurena hyväksyntänä. Yseiltä tulee luonnollisesti kyky hyväksyä sinut ja minut sellaisena kuin me olemme. Ysit antavat lämpimästi ja lempeästi meidän olla sitä, mitä me olemme.
Ysit iloitsevat rauhallisesta ja leppoisasta vuorovaikutuksesta, ja sellainen tietty hyvän tahtoisuus leimaa ysejä. Yseillä on kyky tuoda rauhaa ja semmoista seesteisyyttä tilanteeseen kuin tilanteeseen. Ja ei ole sattuma, että todella monet maailman rauhanneuvottelijoista ainakin minun silmissäni vaikuttavat tyylipuhtailta yseiltä. Se on kaunis ominaisuus, ja minä mietin, että mitä tämä maailma nyt muuta tarvitseekaan kuin hyväksyntää, hyväksyntää, hyväksyntää. Mutta se, mikä on mielenkiintoista, kun kävin nyt nämä kaikki tyypit läpi, joita tässä nyt en pysty edes pitämään niitä kaikkia tyyppejä tässä sormissani, niin se, mikä siellä on mielenkiintoista, on se, että maailma tarvitsee näitä kaikkia tyyppejä tällä hetkellä. Mutta se, mitä maailma tarvitsee kaikkein eniten, on se, että nämä tyypit löytäisivät itsessään ne voimavaransa ja sen hyvyyden, mikä jokaisen tyyppiin kätkeytyy. Ja se, mikä siinä on olennaista, on se, että sinä ja minä voimme auttaa tässä sillä, että me opimme näkemään hyvät ominaisuudet itsessämme ja opimme näkemään hyvät ominaisuudet muissa. Koska kuten sanoin alussa, niin tutkimusten mukaan mitä enemmän me korostamme näitä vahvuuksia, voimavaroja, hyviä piirteitä, niin sitä enemmän ne tulevat esille. Se, mikä on hyvin vanhanaikainen käsitys, niin se ei todellakaan pidä paikkaansa, että ihmiset korjaavat huonon käytöksen parhaiten sillä, että me huomautamme siitä huonosta käytöksestä. Ja vielä kertaukseksi, nyt minun pitäisi melkein kysyä, että paljonko se kello on, koska minä en nyt ehtinyt katsoa yhtään kelloa, mutta kertaukseksi käyn tässä nyt kuitenkin ehdottomasti vielä läpi, miten nämä tyypit onnistuvat pudottamaan lattialle yhden ihan sekunti. Miten nämä tyypit tänä päivänä kaikkein parhaiten tukevat toisiansa? Ja se, miten se itse asiassa tapahtuu, on se, että me pidämme itse huolta siitä, että kun me tapaamme erilaisen ihmisen kuin me itse, olkaamme aidosti kiinnostuneita siitä, että hän on erilainen. Antakaamme hänelle mahdollisuus selittää, miksi hän toimii niin kuin hän toimii. Ihmiset eivät välttämättä itse tiedä aina, miksi he toimivat niin kuin he toimivat, mutta tosiasia on se, että jo pelkästään se, että me itse hyväksymme toisen ihmisen, niin se tekee ihmeitä. Ykkösille, jonka minä löydän täältä ihan sekunnissa, kun nämä on nyt näitä niin liukkaita nämä mun niin ykkösille kaikkein tärkeintä on se, että me kunnioitamme hänen pyrkimyksiään standardien nostamiseen, asioiden korjaamiseen. Se voi joskus meistä tuntuu nipottamiselta, mutta hei, ihan oikeasti annetaan ykkösille mahdollisuus nostaa yleistä tasoa vähän korkeammalle. Kuunnellaan, kysellään, kannustetaan ja kunnioitetaan ykkösten hyviä pyrkimyksiä. Kakkoset ovat vaatimattomia ja sen takia usein he jäävät miettimään, että kiittämättömyys on kyllä maailman palkka. Ja minä olen sitä mieltä, että on se nyt kumma, jos ei me opita kiittämään hyvästä työstä. Toki ykköset haluavat myös sitä, mutta ykköset ovat tässä asiassa vähän sellaisia muodollisempia. Kakkoset on niin ihmisläheisiä, että kyllä se kakkosille olisi tärkeää, että sieltä pikkusen tulisi semmoista myönteistä palautettakin välillä. Ja kukapa siitä ei tykkäisi, mutta sanon suoraan, että sillä työmäärällä, mitä kakkoset tekee muiden ihmisten eteen, niin annetaan
kannustusta, kiitosta ja välillä kysellään kakkoselta, että miten hän jaksaa. Me kolmoset, niin voidaan olla vähän rasittavia välillä siinä, että haluttaisiin, että kaikki ihmiset innostuisivat uusista meidän itsensä kehittämisjutuista ja sun muista, mutta ajatellaan näin, että koska kolmoset haluavat kehittää itseänsä, niin usein oikeasti kannattaa kuunnella kolmosia, koska se on heidän, he keskittyvät siihen. Siinä mielessä ykköset keskittyy sääntöihin ja siihen niitä noudatetaan ja hyviin niin kuin tapoihin tehdä. Kakkoset semmoiseen ihmisläheiseen toimintaan, niin kolmoset keskittyy siihen, että hei, miten me voitaisiin tästä hommasta tehdä vieläkin parempi. Ja kehittää näitä menetelmiä ja muuta. Ja siinä on tiettyä semmoista innostavuutta, joka minä sanoisin, että hei, kannattaa kyllä ehdottomasti ottaa huomioon. No, sitten täällä on nämä neloset, jotka minä koen, että ovat tänä päivänä ehkä yksi väärin ymmärretyistä enneagrammityypeistä sen takia, että syvällisyys, tunteista niin kuin puhuminen ja sellainen tietty kyvyttömyys mennä tähän, niin kuin, mitä mä sanoisin, neliömäiseen kovaan maailmaan, tai itse asiassa haluttomuus, ei siellä ole kyvyttömyys, se on haluttomuus, niin se on kukaan niin tervettä. Tervettä, että joku ihminen uskaltaa nostaa kissan pöydälle esimerkiksi kotona ja sanoa, että nyt tämä ilmapiiri ei tunnu hyvältä, että voitaisiinko me puhua asiat auki. Ja minä itse kunnioitan nelosissa rohkeutta ottaa vaikeitakin asioita esille. Meillä muilla näillä tähän olevilla tyypeillä se ei ole mitenkään itsestään selvää. Vitoset ovat niin paljon tehneet tämän ihmiskunnan eteen erilaisilla keksinnöillä ja sellaisella vaatimattomalla puurtamisella taustalla, että sanoisin näin, että se mitä me voimme tehdä vitosille palvelukseksi on, että annetaan vitosille myös tilaa olla oma itsensä. Usein vitoset eivät ole kovin puheliaita, he eivät välttämättä halua olla sosiaalisissa tilanteissa esillä. Siellä on semmoinen haluttomuus ikään kuin tulla sieltä omasta luolastaan esille. Ja minusta me voisimme kaikki muut oppia sellaista pientä hienotunteisuutta. Vitoset on uskomattoman halukkaita jakamaan sitä sisäisestä pään rikkaudesta, kun me annamme heille tilan ja tilaisuuden tehdä se. Sitten kutoset. Jep. Kutoset kuka pyörittää tätä meidän käytännön elämää sen takia, että kutoset on ne, jotka jää ylitöihin, kutoset on ne, jotka hoitaa asioita, joita kukaan muu ei ole huomannut hoitaa, kutoset on ne, jotka huomaa ja hoitaa kotona paljon asioita ihan yksinkertaisesti sen takia, että kutoset ovat tunnollisia tekijöitä. Kutoset pitävät ikään kuin huolta näkymättömistä asioista, jotka muuten saattaisi mennä pieleen. Itse rakastan kutosten kykyä sitoutua ihmisiin, nimenomaan sitoutua ihmisiin. Kutoset ovat ystävinä luotettavia ja he ikään kuin seisovat näkymättömästi meidän rinnallaan. He eivät vie meiltä tilaa, vaan päinvastoin he ovat ikään kuin semmoisia suojelusenkeleitä siinä meidän vieressä. Kuten jo sanoin, oikeasti tämä maailma tarvitsee tämmöistä iloa, valoa ja optimismia seiskattua. Joku voi sanoa, että oi, ne on niin yltiöoptimistisia, mutta jos me katsomme ympärille, niin eiköhän sitten tänne maailmaan mahdu vähän enemmän semmoista aitoa iloa ja hauskuutta ja naurua ja keveyttä. Se ei ole keneltäkään pois, se on kaikille meille rikkaus. Annetaan seiskojen tuoda semmoinen vaahtokylpy meidän eteemme ja kuuma ilmapallot ja ties vaikka mitä, sellaista keveyttä, sellaista niin kuin tunnetta siitä, että asioita ei aina tarvitse ottaa niin valtavan vakavasti. No, jos me verrataan 7 ja 8, niin kyllä ne vaikuttaa todella erilaisilta ja siellä voi olla juuri tässä hyvä esimerkki siitä, että
itse asiassa maailma tarvitsee molempia näitä ominaisuuksia. Keveyttä, mutta myös vankkaa ja selkeää johtamista. Itse toivoisin, että joka ikinen meistä olisi oman elämänsä toimitusjohtaja. Ja sen lisäksi, että meitä johtaisi kasit, joilla on sydän paikallaan. Kasit nimittäin eivät pelkää vastuuta. Ja siitä voi seurata vain hyvää, jos me saamme maailmaan johtajia, jotka eivät pelkää vastuuta. Ottavat vaikean tilanteen ja sanovat, että minä teen parhaani. Maailma tarvitsee tällä hetkellä kasienergiaa, jossa on sydän ja viisaus mukana. Ja mitäpä tämä maailma tällä hetkellä tarvitsisi muuta kuin hyväksyntää erilaisuudelle, hyväksyntää siitä, että on erinäköisiä, eri värisiä, eri uskonnon omaavia, eri mielipiteen omaavia ihmisiä. Eiköhän tälle maapallolle mahdu kaikenlaisia ihmisiä ja ysit sen ymmärtävät. Heillä on kyky rakentaa siltoja toisten ihmisten välille ja en voi kuvitella hienompaa asiaa kuin se hetki, jolloin kahden toisiansa aiemmin ymmärtämättömän ihmisen välille syntyy täysi hyväksyntä ja sopu. Tässä tällä hetkellä olennaiset asiat ja toivon, että olen voinut välittää lyhyesti sen viestin, että erilaisuus oikeasti on rikkaus. Kun me tutustumme syvemmin näihin tyyppeihin ja ennen kaikkea myönteisen odotuksen kautta, eikä sen kautta, että ajaa, nyt ymmärränkin, mikä tässä ihmisessä on vikaa, niin myönteinen odotus tulee ikään kuin sanelemaan sen, miten me suhtaudumme tai mitä me tulemme kohtaamaan. Jos me kohtaamme toisen ihmisen myönteisellä odotuksella, niin tutkimusten mukaan me todennäköisesti saamme paremman kohtelun toiselta ihmiseltä. Ei yhtään hullumpi resepti ja erilaisuuden kanssa, niin kyllä me joudumme vaan yksinkertaisesti toteamaan, että tämä meidän biologinen tehdasasetus täällä päässä ei nyt ihan ole ajanmukainen. Eli tätä me täällä muutamme. Muutamme meidän perusnegatiivisen ajattelumme oikeasti toimivammaksi ja ennen kaikkea viisaammaksi. Kiitos.